No niin, Valioliiga Team of the Seasonit ovat alkaneet. Sieltä meillä Team of the Season Kevin De Bruyne ja Haaland ja Salah ja Ruben Dias ja Rashford ja Kane ja Casemiroa ja vaikka mitä supertähtiä. Tuolla on totta kai liuta pelaajia, joita mä tekisin mitä vaan, että mä saisin noita itselleni. Myöskin Championship Totsit ovat täällä paketeissa ja muistaakseni täällä oli myös jotain Man of the Match -kortteja. Tänään ihan hirvittävän paljon paketteja. Meillä ihan ekana 9 player pickiä ja ne ovat 81 plus player pickejä. Avataan tosta ensimmäinen tänään vuorossa. Sieltä heti ekana 87 Robertson, eli hyvällä kortilla alkaa sieltä myös suomalaista voimaa Radetskia, mutta valinta on selkeä. Walkout heti ensimmäisestä player pickistä. Toivottavasti nämä muutkin ovat yhtä hyviä. Angelino löytyy jo, joten otetaan, mutta musta tuntuu, että tää on mä otan silti Angelinon ja mä teen näin, että mä vaihdan ja katsokaas, näin me saatiin 83 transferlistalle pientä kikkailua. No toista me ei valitettavasti saada, joten nyt me otetaan 82 Kevin Volland. Angelino on muuten pelaaja, joka siis se on oikeasti yksi yleisimmistä pelaajista. Musta tuntuu, että se tulee aina. 84 Castells, eli jos Nunes olisi päässyt Totsiin, niin se olisi tullut Totsina, mutta eipä päässyt, joten emme sitä nyt saa Totsina. Täältä 82 Inigo Martinez. Alko tosi hyvin nämä player pickit, mutta sen jälkeen taso hieman laskenut. Nyt jotain hyvää. 88 Toni Kroos, eli päivän toinen huima walkout. Se me otetaan ilomielin vastaan ja kolme vielä jäljellä. Tulisiko täältä jotain hyvää? 85 Syle, ihan jees. Sanotaanko näin, että aina jos tulee 84, niin siitä ylöspäin, niin sitten nämä 81 player pickit on ihan vörttejä. Ja täältäkin 84 Stefan Savic ja vielä viimeinen player pickki tälle päivälle. Nyt jotain hyvää. 82 Gabriel Paulista, ei missään nimessä mikään paras, mutta näistä 9 tuloksena ei Totsia, mutta 2 walkouttia ihan ok. Storessa 40 pakettia ja tänään avataan muun muassa 82x20 paketti, eli tänä on niin paljon spesiaalikortteja paketeissa, että meidän on pakko jossain kohtaa saada jotain huikeeta. Spoilerivaroituksena sen verran, että mä siis en ole vielä Team of the Season pelaajaa paketeista saanut, se oli ihan uskomatonta, mä avasin niin paljon paketteja silloin Community Totsin aikaan, mut ei, sitä ei vaan mistään tullut, joten tänään se asia pitää ehdottomasti korjata. Multa loppu akku tosta ohjaimesta. Joten laitetaan heti akkua, tai siis johto tähän ohjaimeen. Mulla kävi silleen, että mun piti yöllä jo kuvata tää kyseinen video, mutta sit mä nukahdin, joten mulla jäi pleikka koko yöksi päälle ja senpä takia nyt sitten akku aika vähissä ohjelmista, mutta ei se mitään, nopeasti saatiin sitä lisää, heitetään tosta nämä pelaajat klubiin ja onhan mulla täällä itse asiassa myös toinenkin pleikka vitosen ohjaaja, mitä mä en oo muuten käyttänyt, mä oon käyttänyt vaan yhtä ja voisin jossain kohtaa testata, että miltä toi toinenkin tuntuu. Ei vielä spesiaalikortteja, mutta enpä mä mitään erikoisia pakettejakaan ole vielä ehtinyt availemaan, joten se on täysin ymmärrettävää. Nämä pelaajat vaan tuosta klubiin, ja sitten voit savata joku vähän parempi paketti, Prime Mixed Players -paketti, en yhtään katsonut mitä se sisältää, eikä vieläkään valoja, eikä mitään spessua, joten ei se mitään, heitetään klubiin. Tänään jossain kohtaa mä tuun myös SBC:stä tekemään noita Premier League -paketteja. Hei nyt, onks tää on UECL Man of the Match, eli 84 Amdouni. Ihan siisti kortti, sanotaanko näin. Se on päivän ensimmäinen spessukortti. Ei täällä varmaan mitään hirveästi arvoa oo, 10 000, ja tää on vielä untradeable, joten sitäkin vähemmän käyttöä. No, kyllä toi johonkin SBC jossain kohtaa varmasti menee, joten ihan jees. Sitten lisää paketteja pöytään. Toinen 81x2 paketti. Ja jälleen kerran valot. Se on Bastoni, eli 84. 84 on semmosia yleisiä
hyvin käyttökelpoisia SPC:ssä, eli jos on vaikka tarvitaan joku 87-88 rating squad, niin siihen pari tosi kova rating pelaajaa ja loput 84, niin se on aika lailla avot. Nyt mä en jaksanut katsoa, että mikä valollinen pelaaja se oli. Unai Simon, 83 rated maalivahti Athletic Bilbaosta, eli ihan peruskamaa niin sanotusti, täältä ei valoja tuu. Joten emme jää sitä ihastelemaan sen kauemmaksi aikaa. Emil Forsberg heitetään transferlistalle. Unai Nunes, hänkin lähtee transferlistalle. Ja nyt pitäisikö tähän väliin kaivaa se valioliigapaketti täältä jostain. 8th Premier League Players Pack. Se on se, mitä me nyt halutaan tähän väliin. Totsia sieltä ei tule, tulee kuitenkin valot. Se on Portugali CM, onko se Neves? Kyllä, 83 Ruben Neves. Nevesiäkin on huhuttu Barcelonaan aikas kauan, ja näyttää jopa siltä, että Wolverhamptonhan on kiinnostunut myös Ansu Fatista. Tällä hetkellä huhutaan sellaista tarjousta, että Wolverhampton maksaisi 30 miljoonaa ja antaisi Ruben Nevesin vastineeksi Ansu Fatista, eli hyvin mielenkiintoinen diili. Täältä 83 Victor Osimhen. Jännä nähdä, millainen rating Osimhenistakin ensi FIFAan saadaan. Varmasti 86, ehkä jopa 87kin sieltä löytyy, sen verta hyvä kausi on hänellä alla. Edelleen 29 pakettia jäljellä. Ja tähän on meillä siellä yksi TOTS-paketti, jos ei TOTSia muuten saada, eli Hollannin liigan TOTS Player Pack. Nyt tähän väliin 86x2-paketti. Vähintään 2 86 reittä pelaajaa. Please, oo joku kova, oo TOTSi. Se on Team of the Season pelaaja, se on Skotlanti, se on CM. No, se on Bannan, se ei oo mikään tavallaan erityinen totsi, eli se on juurikin championshipista, mutta pääasia on se, että mun ensimmäinen Team of the Season pelaaja tästä FIFAsta on nyt napattu. Katsotaan, mitä muuta Bannanin lisäksi täältä löytyy. 87 Rodri, eli 2 oikeinkin niin kuin hyvää pelaajaa, 2 oikeinkin hyvää niin kuin SPC-pelaajaa ennen kaikkea, eli näitä tulemme käyttämään. Oikein mukava paketti, eipä siinä, mennään eteenpäin. Jälleen kerran 81x2. Vähän sitä aina, kun se totsi sieltä tulee, niin toivoo, että hei, kun sielläkin nyt valioliigatotsit. Ja sit siellä on myös mitäs ne nyt onkaan, valioliiga, Team of the Season, niin kuin mikä se on se, kun ei pääse ihan totsiin, mutta pääsee melkein. Mikä se nyt on? Mä en tiedä, miksi mä en sitä muista. No mut kuitenkin sieltä löytyy muun muassa huikeita Rafael Varaneja ja mitä Heung-min Sonia ja vaikka mitä tollasta, niin niitäkin olisi. Vai oliks ne molemmat paketeissa vai oliks joku niistä SPC:issä? Nyt mä puhun aivan sekavia, joten ehkä meidän kannattaa mennä eteenpäin. Jumbo Premium Gold Players paketti, 24 kultapelaajaa, joista 7 on rareja. Nyt! Ei tule edes valoja. Ei tule edes valoja. Aika lame. Paijethan sieltä tulee. Mähän sain ton 91 paijetin tuolta objektiiveista, eli tein sen. Tai siis siinä oli 2 vaihtoehtoa, joko paijet tai sitten se oli joku toinen. Tai siinä oli joku 85x5 paketti tai joku tämmönen. Ja mä otin paijetin, koska se on niin legendaarinen pelaaja. Ne, jotka tietää, niin tietää. Eli mun ihan ensimmäisissä videoissa koskaan mä huudan paijetin tavallaan silleen. En mä osais kuvailla sitä tyyliä. Snipukshan on heittänyt tästä vitsiä viimeiset ties kuinka monta vuotta, aina kun tulee paijet, niin sieltä kuuluu paijet! Elikkä se on se syy, miksi mä sen 91 paijetin valitsin, ja se on se syy, minkä takia mä tulen hänellä myös jossain kohtaa pelaamaan, ja odotan sitä itse asiassa hyvin innolla. Täältä, no se on, onko se oliko hän Jan Sommer kenties, kyllä, 85 rated, Bayern Münchenin maalivahti, elikkä kyllä, jos ei muuta, niin tähän mennessä ollaan saatu jo hirveästi kaikkea kivaa tuommoista SPC-kamaa, mikä on ihan selvä juttu. Täällä taas näitä ihan hulluja paketteja, mä en ees, no joo, ehkä,
Or higher from any Dots Squad release. Okei, okay, täältä tulisi niinku Dots Moments pelaaja. Okei, okay. Ehkä me nyt ei avata tollasta, me avataan vaan tota Premium Gold Preview paketti ja katsotaan tuleeko täältä mitään. Ei mitään spessua, joten emme sitä varmastikaan tule ostamaan. Okei, moikka, ei tarvitse tota ostaa. 23 pakettia storessa ja seuraavana 81x2 paketti. Nyt jotain hyvää tähän väliin, sieltä valot saadaan jälleen kerran. Brasilia, CF Firmino. Okei, ei tarvitse jäädä katselemaan sen pidemmäksi aikaa. Firmino-klubista löytyykin jo, eikä häntä myöskään transferlistalle saada. Flacho Dimos saadaan, joten se sinne myöskin heitetään. Katsotaan, mitäs me seuraavaksi lähdetään availemaan Small Prime Gold Players-paketti. Täältäkin valot. Jälleen kerran, Italia-toppari. Onko se Bastoni? Kyllä vaan. Oliko tämä tradable-paketti toivottavasti? Ei näytä, että olisi, joten pitääkö hänet nyt quickselata? No voi perhana. Bastoni on sellainen, mitä mä en kyllä ehkä olisi halunnut. 84 on kuitenkin. Se on kuitenkin hyvä rating. Pitäisikö avata megapäkki tähän väliin? Tässä olisi nimittäin tradable-paketti. 30 kultarare-itemiä. Vai 18? 30 itemiä, 18 rareja. Yksi vähintään 82. Come on! Yes! Se on totsi! Joku hyvä! 91. Vigo Rokes. Ilmeisesti Championshipista myöskin tämä pelaaja. Ei mitään käsitystä. Chileläinen. Jos lipun muistan oikein. Myöskin Busquetsia, Kai Havertzia, no totsi saatiin. Ja tämä on tradable totsi, joten sinänsä, jos me halutaan vähän rahaa, niin tämä voidaan myydä. Mutta toinen totsi tähän päivään, heitetään se klubiin, Raum ja Calabria lähtee transferlistalle. Semihyviä paketteja tänään ollut. 191, 190 ja mitäs muuta siellä on ollut. Siellä on ollut playerpikeistä 88 Kroosia ja 87 Robertsonia. Elikkä jälleen kerran, jos me jotain SBC:tä halutaan tehdä, niin nyt meille avautuu siihen hyvä mahdollisuus. Unai Simon, häntä emme saa transferlistalle, joten hänet pitää valitettavasti quickselata 0 coinsia vastaan. Sitten, oliko täällä vielä jotain valioliikapakettia? En mä näe. 5x85 paketti, sekin voisi sopia tähän päivään. Double 83 paketti, katsotaan mitä sieltä meille tulee. Rare pelaaja se on Belgia CM, se on 84 Tielemans. Eli jos Tielemanskin vaan totsiin olisi päässyt, niin no joo, se on ihan vaan jossittelua. 284, eli olisi voinut mennä huonomminkin, nimittäin olisi voinut tulla 283, ja sehän olisi ollut ikävä tilanne. Tää on aika karsee paketti tää, tää on 75-83, eli sä et voi saada, tai sä voit saada maksimissaan 83, mikä se ei kuulosta kauhean houkuttelevalta. Mitäs, paljon meillä on paketteja? 17. Ja päivän päätähti on siis 82x20 players paketti. Se on selvää se. Mutta onko meillä nyt jotain muuta, mitä me niinku halutaan? Jumbo Premium Bronze players pack. Mä en tiedä miksi mä avaan tän. Enkä tiedä ihan tarkkaan miksi mä oon tällaisen tehnyt. Ehkä sen takia, että tähän menee vaan joku 3 bronssipelaajaa ja sit sä voit niinku tavallaan sä voit niinku kierrättää noita paketteja ja pelaajaa ja lopulta sä voisit saada ihan hyviä paketteja sitä myöden, mutta me emme ole nyt sitä tekemässä, vaan nyt me avataan Rare Players paketti, eli 50 tonnin pakettia, 12 itemiä, kaikki pelaajia, kaikki kultaisia ja kaikki näistä ovat rareja, eli pistetään tuosta pyörimään, toivotaan sieltä totsia, ei tule, sieltä tulee valot, ei taida, onko se, se on Andidi. Kyllä, eli hetken katsoin, että se olisi voinut myös olla Osimhen, mutta se olisi ollut vaan huonompi. No, niin kuin sanottu, 50 tonnin paketit tässä Fifassa, ne on aika huonoja. Niin kuin tästäkin näemme, siellä on 184, 383 ja Chapaatta vielä sitten duplicateina, jota emme sitten saa tuonnekaan. Pitäisikö meidän vielä joku paketti avata silleen, että voitais mennä tekemään muutamat
Mä melkein voisin tehdä niin, että mä avaan 5x85 players paketin. Ja sen jälkeen mä teen muutaman valioliigapaketin. Ei avata näitä muita enää, mitä täällä on. Ja sitten mä avaan vielä ton 82x20 paketin. Semmonen järjestys. Eli jos täältä 5x85 paketista tulee jotain sellaisia, mitä multa klubista löytyy jo, niin nehän me voidaan nyt sitten SPC:ssä kätevästi heitellä johonkin muihin maisemiin. Pikkurillillä. Tosta se lähtee. Hetkonen, mä en halua katsoa sitä. Mä en halua katsoa, koska tämähän on oikeesti ihan upea paketti näin niinku paperilla. 5 vähintään 85 rated pelaaja. Voisko enempää toivoa? Vastaus on ei. Ei voisi toivoa enempää. Lasketaan 3. 1, 2 ja 3. 96 Team of the Season Ruben Dias on sieltä palkintona. Sieltä tulee, kun tuleekin valioliiga tots. Sieltä tulee. Mulla ei ole harmainta aavistusta, mikä tän arvo on, mutta tää on aivan hullu. 88 pace, 48 shooting. No sitä me ei tarvi mainita. 83 passing, 83 dribbling. Ja sitten 297 löytyy tuolta kortin perältä. Tähän on yksi parhaista toppareista, mitä tässä FIFassa on. Siis ainakin näyttää näin niinku paperilla. 96 rating. Ihan crazy kortti. Aivan hullu kortti. Siis täällä voi olla jotain, täällä voi olla vaikka mitä. Ja sieltä tulee vielä 92 kierran trippier. 2 valioliigatotsia samasta paketista. Huhhuh. Siis tää on jotain 500-600 tonnia. Tämähän on aivan crazy. 650 tonnia tarjottu. Mä haluan ihan vertailun vuoksi. Mä haluan ihan vertailun vuoksi tietää, mitä esimerkiksi joku muu valioliigatots maksaa. Jotta mä tiedän vähän, että onks tää harvinainen, onks tää arvokas. Siis tämähän on loistava toppari. Sitä meidän ei tarvi miettiä. Mutta Haaland tietysti maksaa maltaita. Sehän on selvää. 97 Haaland, googlataan tosta. Se on 6,150,000 tonnia. Mutta tää kelpaa meille. Tää kelpaa ehdottomasti. Mites Trippier? Trippierillä arvoa ei hirveesti. Noin 50 tonnia. Eli tää on varmasti yksi niistä yleisimmistä valioliigatotseista, mitä maa päällään kantaa. Mutta silti aivan hullua. 2 totsia samasta paketista. 2 valioliigatotsia samasta paketista. Se on enemmän, mitä voisi toivoa. Se on ehdottomasti enemmän, mitä voisi toivoa. Sen lisäksi Keylor Navas, Parejo sekä Skriniar. Mutta nää 2 konkaria. Varsinkin tää Ruben Dias. Tämähän on... Huhhuh. Tiedätte ainakin, mistä on tulossa testivideo hyvin pian. Nimittäin Ruben Diasista. Mennään tekemään muutama SPC, sit avataan muutama paketti ja sitten 82x20 paketti. No niin, storessa 16 pakettia, joista me tullaan enää 3 avaamaan. Eli täältä löytyy 2 Premier League Players paketti. Mä en tiedä, miksi mä en osunut sanoa sitä. Sitten sieltä löytyy vielä tämä huima 82x20 Players paketti. Ihan vaan sen takia, mä en vaan jaksanut tehdä näitä enempää näitä Premier League paketteja. Näistä mä en enää totsia odota, mä tein niin vähän, että se olisi ehkä vähän silleen laiskaa odottaa, että no pakko sieltä nyt on tots tulla, mutta olisi se tietysti kiva. Se olisi tietysti kiva, mutta sieltä 82x20 paketista sieltä mä todellakin odotan totsia tai jotain muuta mukavaa, vielä toinen Premier League Players paketti, se on hämmentävää, koska siinä SPS luki Premium Premier League Players Packi. Mä en oikeesti osaa enää puhua. Tästä viimeinen, ja se on walkout, se ei ole tots, mutta se on walkout, se on Espanja, onko se Rodri? On. Rodri me saatiin jo. Elikkä. Pitääkö meidän nyt mennä tekemään joku SPC tähän väliin? Onko se nyt niin? Koska oliko se edellinenkin Rodri? Okei. Sekin oli näköjään. No tehdään joku SPC nopea. No niin, päivän viimeinen paketti ja viimeinen hetki on käsillä. Eli 82x20 players paketti.
Tämän pitäisi olla niinku ehdottomasti aivan hullu paketti. Meillä on ollut tänään jo niin paljon hulluja paketteja, että sinänsä mä en niinku vaadi oikeesti enää hirveästi, mutta onhan se selvää. Täältä tulee 20 vähintään 82 rated pelaajaa. Se on selvää, että täältä tulee jotain arvokasta. Se on selvää, että täältä tulee monta walkouttia. Ja toivotaan, että niitä totseja tulisi. Toivotaan, että sieltä tulisi jotain ihan järjettömän arvokasta. Se selviää testaamalla. Pistetään pyöri. Tätä mä oon säästänyt tätä pakettia. Se on UECL Man of the Match 87 Ryan. Tää ei yksinkertaisesti voi olla tämän paketin paras pelaaja. Ei voi. Ja toivon, ettei se myöskään sitä ole. What? Siis... Okei. Okay. Haippasin ehkä vähän liikaa tätä pakettia, eli täältä muutama... Nää on cooleja nää Domestic Man of the Matchit. Nää on niinku cooleja kortteja. Mutta en mä näillä mitään tee. Ryan menee SBC:hen, Cross menee SBC:hen, samoin nää kaikki sankarit täältä. Mutta... No. No sitten tuli Amdouni vielä toiseen kertaan. Eli katsotaan nyt, että mitä sille keksitään. Okei, toi viimeinen paketti ei ollut hyvä. Mutta muuten. Muuten oli huikea pakettiavaus, huikeita pelaajia. Paljon sellaista, niinku, siis Ruben Dias. Sehän totta kai, se menee mun avaukseen. Mä tuun sitä testaamaan ja odotan ennen kaikkea innolla, että minkälainen pelaaja siinä oikeasti on kyseessä. Toivottavasti te piditte tästä videosta. Oli hauska tehdä, nähdään ensi viikolla sitten, tuleeko sitten Laliikatotsit vai mikä on kyseessä todennäköisesti vai Bundesliga. Kyllä se varmaan, no, joka tapauksessa, mikä ikinä sieltä tuleekaan, niin jotain hullua luvassa, joten muistakaa tykätä, muistakaa tilata ja kertokaa kommenteissa, ootteko te saanut näitä valioliikatotseja, ja jos ootte, niin mitä, ja onko ne ollut arvokkaita. Nyt se on mun puolesta, moi!